vaparin käsiveto paikalla seisten, jalat tukevasti maassa, voit keskittyä pelkästään vaparin vetoon. Sormet tulee ekana, kyynärpää pysyy koko ajan korkeammalla entä sormet ja otat niin paljon vettä sinne mukaan, kun vaan ikinä pystyt. Vielä ei tarvitse tässä hengittää, voit vaikka pysähtyä silloin, kun tarvit ottaa happea välissä. Vartalo kiertyy aina käsivedon mukana, eli siellä tulee rotaatiota ja se voima lähtee sitten sieltä vartalosta ja linkität ikään kuin sun käden kiinni siihen veteen, jotta saat voimaa tuotettua keskivartalosta asti. Veden päältä tämä näyttää siltä, että kädet rennosti siellä palautuu, eli veden yläpuolella ei tarvitse jännittää kättä eikä tarvitse käyttää voimaa, vaan rennosti heilautat käden eteenpäin. Jos haluat kokeilla jo hengitystä, voit kääntää pään aina sivulle ja ottaa happea sieltä välistä.